No niin, tällä kertaa meillä onkin vuorossa pieni karhunkierros. Ihan näin päiväretkenä ja tosiaan reissuun lähdetään nyt sitten perus perhekokoonpanolla, eli 2 aikuista ja 2 peruskouluikäistä lasta. Ja katsotaan miten ne tytöt jaksaa taapertaa ton tämän reissu. Lähtöpaikka tässä, ehkä se kaikkein virallisin pienen karhunkierroksen lähtöpaikka, eli tästä Juumasta. Niin kommenttikentästä löytyy koordinaatit tähän paikkaan. Tuosta lähtöpaikasta muutama 100 metriä tullaan tuommoista portaita ja pitkospuita, niin tässä tuleekin jo sitten ensimmäinen riippusilta. Se on ensimmäinen reilu kilsa takana ja tosiaan tuossa noita vihreitä rinkuloita kierretään. Tässä aika nopeasti tuleekin tää myllykämppä sitten tuohon, niin päästään vähän tutkailemaan ja katselemaan kuohuja. Monihan käypi tuolta aloituspisteestä vaan tässä kääntymässä ja sitten hipsi on hyvä, kun on syöty, niin hipsitään sitten takaisin, mutta me jatketaan nyt pikkasen pitemmälle. Se on ensimmäinen 2 kilometriä nyt taaperrettu ja tässä on nyt sitten tulee tämmönen pikkasen jämyympi silta sitten, eli ei tarvitse enää hortoilla tuossa riippusilloilla. Niin tässä on nämä kuohutkin pikkusen maltillisemmat sitten. Mutta kyllä siinä kumivenneellä vielä varsin mukavasti kulkisi tuossa. Vajaa 3 tultu tuosta aloituspisteestä ja tuossa on sitten, huomaakin tässä noin 3 kilometriä siitä aloituspisteestä, niin ihan mukava taukopaikka. Siinä on kiva vesistö tuossa vieressä ja on pöytäryhmää ja laavua ja notskipaikkaa, niin tässä voi sitten pitää vaikka tämmöisen pikkasen pidennetyn pikkutauon. – 4 kilometriä tultu. Tässä on nyt sitten näin päin kierrettynä ne aika hyvät portaat tänne alaspäin. Eli tuonne laskeudutaan tänne ihan alas asti. Vajaa 5 tultu ja tähän on tehty tämmönen vähän isompi taukopaikkamahdollisuus. Eli niin sanotusti alkaa puoliväli häämöttää.
5/12 tultu. Tässä on taas yksi riippusilta, niin, mutta näkyy suosituksena olevat 10 metrin välit. Noniin, 6/12 tultu. Vieläkö en niin saa? Jalkoihin on vähän sattunut, mutta jaksaako vielä? Hyvä. No niin, ei muuta kuin jatketaan eteenpäin. Seitsemän kautta 12. Ja ei kun alkaa maisemat vaan paraneepi. Tälle huomaa mukavasti kyllä. Vähänkin on paremmat maisemat, niin tää polkulle vie heti välittömästi. Siellä käydään tuolla reunalla vähän kattelemassa sitten, että mikä meininki. Ja vähän varmasti on pienen karhun kierroksen parhaita pätkiä sitten. Eli siellä vesi virtaa tuolla rotkon alla ja on kivikkoa ja sitten ihan pysty suoraan kallioseinääkin välillä. 8/12 tultu ja ruvetaan etsimään tuosta pikkuhiljaa sopivaa ruokataukopaikkaa. 9 kilometriä tultu ja saavuttiin tähän Tuvaalle. Tästä on vielä 3 kilometriä sitten tuonne takaisinpäin ja tuolla sitten koski näkyy pauhaavan. No niin, se on 10 takana ja pari kilometriä vielä eessä päin. Mahtavan näköistä menee tuo vesistö tuossa alla. Kohta 11 kilometriä tultu tuolta aloituspaikalta ja siellä onkin toi riippusilta, mikä oli siinä Myllynkämpä kupeessa, niin me kierretään se tuolta toi vesistö vielä. Mutkat siellä on vähän portaita eessä ja kohta alkaa viimeinen kilometri, niin alkaa tämä päivä olla pulkassa. Tytöt on jaksanut tosi hyvin, eli ehdottomasti ala-asteikäistenkin kanssa tämmönen oikein mukava päiväretki. Vähän voileipää matkaa ja ei muuta kuin tänne kokeilemaan. Maisemathan täällä on aika muikeet, niin ei muuta kuin vaan porukalla tänne käppäilemään. Koronarajoitusten höllentyminen näkyy kyllä aika lailla. Ja tietysti tää varmaan sesonkin alku. Todella paljon porukkaa tuolla oli tullessa. Tuo parkkipaikka oli ihan täynnä ja täällä on jengiä kyllä ollut muutama 100 ihminen ollut vastaan ja suuntaan jos toiseenkin tulossa. Yksinään täällä ei ole tarvinnut taapertaa. Keli tietysti on tämmönen aika lailla optimi tämmöiselle kävelylle. Niin. No, siinä on viimeinen riippusilta ja sen jälkeen on sitten tuosta nostaa rinne ylös, niin siinä on parkkipaikat sitten.
kepsi näyttää 12 kilometriä. Tultu tähän ja tästä on vielä nyt muutama 100 metriä vielä tuohon autolle, että 12 plus tämä reissun kokonaispituus, mutta pikkutytöt tullut tosi hyvin. Nyt viimeisen kilometrin aikana huomannut vähän ruvennut energiatasot laskemaan, että pikkukiukuttelut, jos sanotaan tuohon viimeiselle kilometrille olisi ollut vaikka lakupötköt matkaa, niin mä olisi tultu niin voi sanoa, että koko reissun täysin kiukuttelematta. Mutta tyttöjen ensimmäinen vaellus, päiväreissu ja meille sitten 3. kerta pienellä karhun kierroksella niin täällä alkaa. Mutta näkyy muuttuvan joka vuosi. Noita taukopaikkoja on tullut hyvin lisää. Täällä on porukka ollut tosi paljon liikenteessä tänään. Keli on ollut huippuhyvää. Ja aikaa meillä on mennyt, no nyt kun autolla lompsitaan, niin aika tarkka 4 tuntia. Ja siinä on niin tyttöjen ehtoolla nuo tauot pietty. 4 tuntia kun varaa tuommoisten peruskouluikäisten kanssa, niin tässä sanotaan 4-5 tuntia varaa tuohon matkaan aikaa, niin aika kivuttomasti tulee sitten. Eli pitää muistaa, että nuorten kanssakin se, että vauhtihan se tappaa ennen kuin matka. Eli sen puoleen kyllä niin nätisti tullaan tämmönen reissu sitten, kun vaan vauhimmaltaan pitää sitten riittävän hiljaisena. Jes, ei muuta kuin kohta saavutaan tuohon autolle ja se on tämäkin reissu tässä Alkallan nipussa ja ruvetaan sitten suunnittelemaan taas seuraavaa pätkää. Jes, kiitos.